вижу головы, камеры, головы. Все такое. А, у него есть tässä kuvaajan kanssa siis pohdimme, että pitäisikö meidän hieman siirtyä eteenpäin, mutta koska presidentti todennäköisesti tulee tähän suuntaan, niin ei vielä. Anteeksi. Kaikki. Reagoiminen ei enää voi minun kentällä. Se tietysti vähän helpottaa, että tietyllä tavalla koko ajan kuitenkin varuillaan. Otetaan kaksi viimeistä kysymystä sinne ja sitten meidän täytyy valitettavasti jatkaa matkaa. Otetaan siihen ensimmäinen sinne taakse. Tänään Namibia vielä. Siellä tämä presidentti Kengomaan menehtyi ja viimeksi tapasi hänet meidän presidenttimme Ahtisaaren autokasassa. Näen, että olen hyvilläni, että voin käydä hänen muistoon kunnioituksia. Otetaan siihen sitten Ilta-Sanoma. Ja paikallinen myös. President, huskar du vilja bli ihågkommen som president? Jag har ingen särskilt lust att vara berömd eller känd eller att man minns mig väl. Det är inte ett behov för mig. No presidentti Niinistö, miltä teistä tuntuu nyt olla kauden päättyessä takaisin täällä Salossa ja minkälaisen ehkä vinkin tai ohjeen antaa sitten tulevalle presidentille näinä vaikeina aikoina? Nyt minä en ole ollenkaan halukas eikä välttämättä kykeneväkään antamaan toiselle ihmiselle minkälaisia ohjeita, mutta niin kuin olen sanonut, avuksi olen, jos joku kokee sitä tarvittavan. Tämä on upea tilaisuus tietysti nähdä, että salolaiset ovat näin liikkeellä muistelemassa vähän porukalla vanhoja. Mä luulen, että ihmisiä yhdistää myöskin toisiinsa se, että tapahtuu jotain asioita, joissa yhdessä ollaan. Tässä oli vielä viimeinen, joka ei saanut vielä kysymys. Salon seudun Sanomat ja Turun Sanomat. Nähdäänkö teitä presidenttikauden jälkeen useammin täällä Salossa? Joo. Hyvin mieluusti, ainakin mä itse toivon sitä, koska tää on viihtyisä paikka ja tässä on kivat torikaavit ja maailman monipuolisin urheilupuisto, joka on jäänyt minusta suomalaisilta huomaamatta. Se kannattaisi kyllä isolla nostaa nyt esiin. Mulla on sitten listakin antaa niistä. Hyvä, kiitos paljon. Se viimeinen maakuntamatka on nimenomaan Salo. Samasta syystä kuin ensimmäinenkin. Niinistö, täällä on ollut hyvin paljon nuorisoa vielä, nuoria ihmisiä, tulevaisuuden toivoja. Niin mikä viesti teillä on näille nuorille, jotka täällä teitäkin on tullut tervehtimään? Että tämä Salo on hieno paikka kasvaa, turvallinen paikka kehittää itseään, niin kuin koko Suomikin. Ja eteenpäin me aina menemme. Nyt on hyvä kaiken huolen keskellä huomata, että meillä on valtavasti suomalaisilla sellaisia ominaisuuksia. Tarkoitan sitä, että me luotamme toisiimme ja meillä on
tunnetta siitä, mistä itse on vastuussa, siihen mittaan kuin kykenee. Ja niillä eväillä me pärjäämme pitkään. Kiitoksia. Kiitos. Siinä oli Niinistö tosiaan. Jokainen media sai yhden kysymyksen ja näin mekin täältä perältä. Kiitos. Nyt Niinistö lähtee. Seurataan vielä presidenttiä tästä lähtiessä. Tosiaan, kuten huomaatte, niin ihmiset huutavat kiitos ja täällä on paljon väkeä. Ja kuten kuulitte tuossa Niinistön sanovan, niin hän sanoi, että kun presidenttikausi päättyy, niin hän tulee kyllä täällä Salossa viettämään enemmänkin aikaa. Thank you.